Ollaan menossa tonne Ayurveda-lääkärien vetämälle kotirohdoskurssille opettelemaan, miten tehdään yksinkertaisia, helppoja rohdoksia itsehoitotarkoituksiin helposti kotona. Kurssi kestää ehkä 2-3 tuntia ja lähdetään opettelemaan. Ensimmäisenä opetellaan tekemään tämmönen balilainen parannusjuoma moneen juttuun tässä. Tällä putsataan verta. Tää on sientä vastaa, parantaa mahaa, laihduttaa, energisoi ja parantaa jopa syöpää. Aluksi siivotaan kurkumat kuorista pois. Kurkumaa löytyy balilta useampaa eri lajiketta, eri värisiä. Kaikki niitä käytetään erilaisiin tarkoituksiin. Tämän kurkuman lisäksi tähän parantavaan juomaan laitetaan tämmöistä galangalia, mikä on inkivääriäkin voimakkaampi inkiväärin sukulaislajike, vieläkin lääkinnällisempi. Tästäkin kuoret pois. This one first I put this one, but later I put more water because not enough in the blender. Okay. If you make this jamu, you put water 250 ml for one people. If you make jamu. Kurkumaa tuli siis puolet enemmän kuin vahvempaa inkiväärin sukulaista galangalia. Kurkuma on yksi maailman multilääkinnällisimpiä mausteita, mutta eipä siinä vielä kaikki, että tuoreen kurkuman ilkkomisen jälkeen saa sellaisen kosketuksen, että kaikki muuttuu kultaiseksi, vaikka naama. Sweet. Sweet. Both. Yeah, sweet and sour. Okay. And this one, we call it fresh turmeric because never boil. If you drink fresh turmeric like this, only 1 or 2 teaspoons every day. Don't drink a lot fresh turmeric because hard process in your kidney. Yeah, this, your finger, yellow. This one we call it curcumin. If you drink curcumin like this, fresh curcumin, hard process in your kidney. Not make you healthy, but make your dead muscle in your kidney. But if you boil, you can drink 1 liter one day. Okay, this one I put here. Kurkuma ja se vahva inkivääri eli galangali laitetaan sitten blenderiin, blendataan veden kanssa hienoksi, sen jälkeen kattilaa ja keitetään 20 minuuttia. Koska tuoretta kurkumaa ei voi syödä kuin 1-2 teelusikallista päivässä. Tai jos syöt enemmän, niin munuaiset alkaa rasittua siitä liiallisen kurkumiinin takia. Mutta keitettynä niistä muodostuu oikeanlaiset lääkinnälliset seokset ja sitä voi juoda vaikka litran päivässä sen jälkeen. Sitten kun se on keitetty ja jäähdytetty, niin siihen lisätään muut ainesosat vielä. Balilaista ayurvedista parannusjuomaa on nyt keitelty se 20 minuuttia.
Sen jälkeen se annettiin vähän jäähtyä ja sinne lisättiin sitruunamehua ja hunajaa. Sekoitettiin ja nyt sitä nautitaan vielä hieman lämpimänä. On erittäin hyvää. We do 5 or 10 because we're 2 people. 10. For you 10. Because together. You want try this crab here? You want try? Seuraavan olisi vuorossa tällainen body scrub, eli keholle ulkopuolelle laitettava multilääkinnällinen tahna, mitä aletaan tässä sitten jauhamaan. Kahdellaas mitä tulee. Ensimmäinen ainesosa oli tuommoinen raakaa 10 minuuttia vedessä liotettua riisiä, 5 kukkura teelusikallista sitä ja sitten voi laittaa puoli-kokonaisen teelusikallisen inkiväärijauhetta. Laitetaan vähän tuommoinen reilumpi. More strong. Sitten seuraava ainesosa tätä ihovoidetta varten on sama tää galangali, käy myös inkivääri. Tää pilkotaan mahdollisimman pieneksi riisin kokoiseksi kuorineen. Seuraavana ainesosana laitetaan pieni nökäre tällaista aromatic galangal, eli toista inkiväärilajiketta. Pilkotaan myös kuorineen mahdollisimman pieneksi silipuksi. Sitten puolikas muskottipähkinä, samalla tavalla pieneksi pilkottuna. Sitten korianterin siemeniä, 1 teelusikallinen. Viimeisenä ainesosana tuli vielä maustenneilikkaa, puoli teelusikallista ja sitten ei kun morttelissa jauhamaan. Nyt alkaa olla oma ihovoide valmiina. Sitä voi laittaa päähän, ohimoille, korvien taakse, keskushermoston kohdille. Se rentouttaa, rauhoittaa, lämmittää, lopettaa päänsäryn, vähentää jetlagia ja on vielä apusienen vastaisessa hoidossa ja vaikka sun mitä. Tämmöisiä kotiin viemisiä täältä. Nyt pääsee vasta tehty balilainen ayurvedinen parantava ihovoide. Tosi toimiin. Itellä on nimittäin vielä vähän jetlagia matkustamisesta sekä viime yönä on tullut nukuttua semmoisen tunnin verran ehkä katkonaista unta ja pieni päänsärky. Juuri sopivasti. Should we? Parantava ihovoide alkaa jo vaikuttaa tähän jetlagi päänsärky oloon. Ja nyt ollaan käyty tekemään tällaista kehoöljyä, ihoöljyä. Tähän tulee erilaisia kukkia, pandanuslehteä ja kookosöljyä. Pandanuslehet on nyt pilkottu tällaiseksi pieneksi silpuksi ja laitetaan ne kaikki yhteiseen kattilaan ja katsotaan mitä tapahtuu seuraavaksi. Seuraavaksi ilang kukkaa tai nämä lehdet tästä.
Vartaloöljy on valmiina. Sitten vaan suodatetaan se tosta 5 minuutin keittelyiden jälkeen. Ihoöljy tuli siis keiteltyä valmiiksi. Tänne tuli ilang kukkia, magnolian perälehtiä, pandanus kukan lehtiä ja kookosöljyä tällaisen pullollisen verran. Sitä keiteltiin miedolla hellässä lämmössä. 5 minuuttia suodatettiin, laitettiin pulloon. Siinä se on. Se kestää 6-12 kuukautta. On virkistävää, rentouttavaa, afrodisista ja oikein miellyttävää ihoöljyä. Voi laittaa myös koko kropan täyteen tätä ja mennä kloori uima-altaaseen uimaan, ja tää suojaa myös siltä uima-altaassa olevalta kloorilta. Nyt tehdään tuollainen ihonaamio. Jos iho on öljyinen, niin kannattaa käyttää tällaista maissia. Ja jos iho on kuiva, niin tämän sijalla voi käyttää sitten avokadoa. Tämän lisäksi laitetaan vielä tuoretta aloe veraa. Sitten tämä viimeinen ihomaski on valmis. Eli tähän tuli tuoretta maissia ja aloe veraa, mitkä blendattiin. Ja tältä voi käyttää ihon detoksaukseen, ja jos on oikein rasvainen iho. Ja jättää oikein kirkkaan ja puhtaan ja mukavan ihon. Kotihoitokurssi on nyt ohitse. 4 hienoa uutta Ayurvedista reseptiä on nyt hallussa. Tuotteita on testattu, ne toimii hienosti ja tätä voidaan kyllä ilomielin suositella kaikille Balilla vieraileville. Tällaisten kurssituksen lisäksi tästä kyseisestä hienosta paikasta löytyy myös monenlaisia ihonhoitotuotteita, hygieniatuotteita ja ayurvedisia rohdoksia, mitkä on kasvanut vähintään luomuna tai villinä täällä Balilla.